Älä kuvaa naamaa mieluummin. Pyöriikö? Pyöriikö? No. No. Se oli aamurusko tuolla. Se oli tossa suunnassa taivasrantaa. Me tultiin tänne. Me tultiin tänne mun tyttöystävän kanssa. Sen nimi oli Maarit. Kuka? Me tultiin... Kiina, minä lummi. Me tultiin Maaritin kanssa tänne. Maarit. Mun tarkoitus oli siinä iltaan tehdä vaikutus tähän tyttöön. Mun tarkoitus oli viedä sen tytön sydän. Me tultiin tänne. Me oltiin kaksin täällä koko ilta. Siis me tultiin aamulla sillain... Meillä oli koulua silloin. Me tultiin tänne sen jälkeen. Mulla oli tarkoitus kysyä siltä, että lähtisikö mukaan vihille. Sen jälkeen tuli Jere. Jere tuli meidän kanssa tänne. Se ilta oli ikimuistoinen. Mun oli tehtävä vaikutus. Tytöllä oli toinenkin mies. Se nimi oli Tuomo Helin. Tuomo oli Mercedes-Benz. Mulla oli Jopo. Pyörän nimi oli Jopo. Eli siis kaikki tietää, että mulla oli vaikeat asetelmat. Mulla oli mahdollisuus viedä sen tytön sydän. Mulla oli vaan Jopo, Tuomo oli Mese. Mä yritin kuitenkin. Mä toin tytön tänne. Mä toin tytön tänne. Mä toin tytön tähän pöytään. Tytön nimi oli tosiaan Maarit. Tyttö oli Tuomon äiti. Tuomon äiti ei pitänyt mua minään. Mä toin sen tänne. Mä kerroin sille mitä mä ajattelin. Mun syvältä sydämestä. Tiedätkö mitä? Rakastin sitä naista! Tiedätkö mitä? Tiedätkö mitä kanssa mä teen? Tiedätkö mitä mä teen? Mä pelaan CS! Tiedätkö miksi? Mä oon mun ihan vitusti! Tiedätkö mitä mä teen? Mä oon mun AVP:llä noita lintuja päähän. Sit mä tiedätkö mitä mä teen? Mulla ei oikeesti lähde yhtään enempää. Lopeta se.